No niin, se on Mubeksta se taas. Terve, tervetuloa tämän videon pariin. Tänne on tarkoitus olla nyt nopea video. Testataan Atrian vuolu härkä. Niin kuin näette, tämä on itse ostettu. Ja ei siis ole yhteistyövideo, mutta joka tapauksessa testissä kotimaisia tuotteita, ruokaa omasta maasta. Ja tässä neuvotaankin näin heti, että leivälle, salaatien, herkutteluun, kokkailuun. Ja on tuollaisia murenevia lihan paloja, ja näitä vuolujahan on muitakin kuin härkää, mutta niitä on tullut maistettua. Oliko se kanaa? Sitä on tullut käytetty aika paljon, kun tekee jotain tuommoisia niin pataruokia, tai että ei pata kuin näitä vuokaruokia. Jota nälkään ja naposteluun. Niin koitetaan sieltä nyt nopsakkaan maistaa, miltä nämä maistuu, niin mä pääsen käyttämään näitä vaikka ruoan laittoon. Esimerkiksi mä voisin tuossa tuumaseen, että mä paistan kanan munia ja laitan näitä sekahan. Se voisi olla, mä olisin voinut toki tehdä tähän videoonkin, mutta nyt maistetaan pelkkää näitä ja tästä tulee lyhyt versio tästä videosta niin sanotusti. Ei tästä toista versiota on nyt tulossakaan, mutta ihan tämmöstä syötävän hyvän näköistä. Näyttää hyvältä, sanotaan näin. On se hyvä. On se. Tosi hyvä. Nää on niinku, kun syö sipsiä, niin käytännössä voi syödä näitä. Nää on niin tosi hyvää kans. En nyt muista hintaa. Mutta viimeisellä tunnilla kun ostin, eli miinus 60, niin ainakin se oli paljon vähemmän. Yli puolet vähemmän. Wow, miten voi olla. Mutta niin. Ei ole tullut tosiaan maistettua ennen ja nämä vuolut on sillä lailla helppoa ja nopeata, että jos haluaa nopeaa tehdä jonkun tommosen vuon, niin justiinsa tai näitä kermaperunoota, tätä ruokakermaa, mausteita, ja uunihin käytännössä, että se on veri helppo ja näin silleen tehdä, että nämä on sillä lailla tosi helppoja käyttääkin tää niin kuin ite mallina nämä vuolut, niin tää on musta tosi hyvä idea ja näin ja maistuukin hyvältä, niin voin suositella ja tosiaan ei ole millään tavalla yhteistyövideo, että nämä on nyt täysin tällä lailla ite ostettu ja näin. Juu, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin tämä oli tarkoitus olla nopea video. Metsi kiittää ja kuittaa. Tämä video osaltaan me nähdään ensi videossa, missä nähdäänkin. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu.